No niin, morjesta. Tervetuloa jälleen Turvakästin pariin. Heti ensimmäisenä tärkeänä juttuna tietenkin teille kaikille kuuntelijoille ja nyt myöskin katselijoille, niin käykää tilaamassa Turvakästin YouTube-kanava. Muistakaa Spotifysta painaa se seuraa-painike. Muistakaa painaa myös se 5 tähteä sieltä. Tää on ihan tärkeänä juttuna sen takia, että saadaan hyvään lentoon meidän Tube-kanava tietenkin ja saadaan näkyvyyttä ja kuuluvuutta. Myös sitten tuolla eri alustoilla, niin käykää ihmeessä ottamassa seurantaa ja myöskin sitten tosiaan tilaamassa kanava. Tätäkin jaksoa tukee Total Shop. Total Shophan vaatettaa ja varustaa turvallisuusalan ammattilaiset, reserviläiset ja kamppailijat. Alan parhaat tuotteet tietenkin löytyy osoitteesta totalshop.fi. Tämän päivän vieraana, jos nyt voi vieraaksi sanoa, kun kuitenkin tuolta Turvakästin äänipöydän takaa on hahmo kaivettu mukaan, eli Sampo saatu mukaan tähän jaksoon, niin päästään tekemään yhdessä nyt sitten jaksoa. Sampo on tosiaan aikaisemminkin mukana jaksossa ollut toisena hostina toverin Pekan kanssa, kun jaksoa tehtiin, niin saatiin Sampo myöskin mukaan ääneen. Minkä takia nyt sitten Sampo, eli meidän masterointivelho, saatu mukaan, niin Sampollahan tietenkin monenmoista taustaa tuolta turvapuolelta ja tietenkin sitten Kadiksen puolelta upseerin ura auennut aiemmin ja päästään siihenkin tuossa kohta kiinni, mutta ennen kaikkea tämmönen julkinen kiitos tässä nyt ensimmäisen YouTube-videonkin myötä Sampolle. Eli kiitos ennen kaikkea, että olet ollut mukana tässä projektissa. Olet tehnyt hienoa työtä ton masteroinnin kanssa ja sitä kautta ollaan pystytty jaksoja tuottamaan ja ollaan aika upeisiin lukuihin päästy. Eli tällä hetkellä, kun tuossa äsken kävin Spotifyn kuuntelijamääriä vilkaisemassa, niin 140 000 kuuntelukertaa on täynnä. Eli kiitos teille kaikille, ketkä olette jaksoja kuunnelleet. No joo, tosiaan Sampo on kadettikoulun käynyt upseeri ja herrasmies, turvallisuusalan erikoismies sekä raudanluoja myyjä. Tervetuloa mukaan, Sampo. Kiitos Aleksi ja kiitos, että saan olla mukana tässä projektissa. Se on mun mielestä tärkeä niin kuin aihealueeltaan ja liippaa sit läheltä omia harrastuksiakin, että pääsee audiollisesti tekemään erinäköisiä asioita, oli se sitten musiikkia tai sitten podcastin osalta, niin kehittää myös ja pitää virkeänä siellä siviilipuolella. Joo, just näin. Millainen ensi fiilis oli silloin, kun kysyin sulta, että hei, että pitäisikö meidän lähteä tekemään ja haluatko olla mun masterointivelhona siellä taustalla? Olihan se niinku tosi semmoinen epätodellinen fiilis silloin alkuun, että kun se on ollut toi oman musiikin tai covereitten tekeminen kotitiloissa ja kotistudiossa niillä kotoa löytyvillä laitteilla kautta internetin ihmeellisestä maailmasta hankituilla sovelluksilla, niin ei tavallaan osannut odottaa sitä, että siitä voisi tulla semmoinen juttu, että joku pyytää tekemään sitä niin kuin ihan ei nyt työkseen, mutta kuitenkin työnomaisesti, niin se oli ihan älyttömän siistiä päästä siihen sisään ja kiitos, että kysyit. Ja kyllä niin kuin täytyy sanoa, että en tiedä, tuleeko kuulijoille niin selvästi, mutta omaan korvaan monesti niin kuin havahtuu siihen, että ai hitsi, että mä tein nyt taas jotain pikkasen paremmin kuin mitä mä tein vaikka 3 jaksoa sitten. Että paljon puhtaammat äänet tai taustamelu on saatu täysin häivytettyä tai mitä ikinä, että ne on semmoisia pieniä voittoja itselle. Joo, pitää kyllä paikkaansa, että ollaan varmaan niin kuin molemmat kehitytty tässä matkan varrella. Että musta tuntuu, että on päässyt aika paljon helpottaa ehkä tätä sunkin työtä, kun on itse kehittynyt tässä no tietenkin äänen käytössä, äänen tuottamisessa, mutta varmasti se, että tietenkin välineet, mitä meillä nyt on käytössä, niin paranee koko ajan ja ehkä niin kuin pystyn jo vähän näkemään ja funtsimaan sitä hommaa siltä kantilta, että miltä se näyttää sitten siellä masterointivaiheessa, kun sitä ääntä ruvetaan leikkaamaan ja silottelemaan ja muuta. Niin, joo. Joo, se on just niin kuin sanoit, ja tämä on tosi upea tämä teidän studiotila, mikä tänne on saatu järkättyä ja laitteet on tosi hyvät. Et
kyllä niin kuin yksi haastavimpia jaksoja. Muistaakseni äänieditoida, niin taisi olla Jannen ensi käynti, kun oli kuvattu salilla. Joo, se oli CrossFit Voiman tiloissa Joo. ensimmäinen jakso ja se oli ihan hauska. Siitä tuli kyllä sinänsä aika autenttinenkin, kun Tuli, se alkoi joo. joku voimatunti suurin piirtein taustalla, että jengi kolistelee levypainojen kanssa siitä loppuvaiheessa jaksoa. Kyllä. Se oli hauska ja terveistä Jannelle ja käykää muuten tsekkaamassa. Siellä on CrossFit Voima avannut uuden salin nyt, niin käykää sekin tuolta somen puolelta vilkaiseen. Joo, millaisia odotuksia sulla oli silloin, kun lähdettiin Turvakästiä tekemään? Ajattelit, että tästä tulisi näin iso? Kyllä mulla oli semmoinen fiilis, että puhtaasti niin kuin tästä näkökulmasta ei ole tehty Suomen maalla. Et kuitenkin turvallisuuskin menee vähän sinne, liippaa niin läheltä viranomaistouhuja, että se on vähän semmoista hyssyttelyä ja ei turvallisuudesta niinku käydä niin laajamittaisia keskusteluita kuin mitä siitä ehkä pitäisi. Ja laajamittaisuudella mä en välttämättä tarkoita sitä, että mietitään kaikkea mahdollista, vaan lähinnä sitä, että lähettäisiin sieltä mahdollisimman ruohonjuuritasolta se, että mitä se vaikka turvallisuus tarkoittaa yksittäiselle ihmiselle, mitä se tarkoittaa tai voi tarkoittaa perhe-elämässä, miten sitä turvallisuutta voidaan huomioida peruskauppakäynneillä muuta. Toki Suomi on semmoinen lintukoto vieläkin, että ei semmoista vastaavanlaista niin kuin välitöntä uhkaa ole samassa mittakaavassa kuin vaikka Ruotsissa, mutta kyllä se niin kuin entisestään, kun ihmiset alkaa sitoutumaan vahvemmin ja vahvemmin kaiken näköisiin digitaalisiin ratkaisuihin, niin se ihmisen havainnointikyky ja oleminen siinä tilanteessa läsnä niin tulee heikentään sitä, että miten me kyetään elämään kautta mikä meille on mahdollista sattua, oli se onnettomuuden näkökulmasta tai joku tämmöinen päällekarkaustilanne. Niin. Kyllä. Joo, komppaan kyllä täysin. Kyllä se niin kuin tänä päivänä meillä on tosi paljon ärsykkeitä, niin kuin mitkä vie meidän fokusta siitä olennaisesti. Niin kuin sanoit, että ollaan tuolla jossain julkisella paikalla, meillä on se puhelin näin siinä naama edessä, niin on tosi vaikea niin kuin havainnoida sitä ympäristöä ja niitä mahdollisia uhkia siellä. Toki niin kuin yleistilanne on se, että harvemmin tuolla arjessa välttämättä niitä hirveän uhkaavia tilanteita tulee, että kuitenkin aika rauhallista on, mutta kuitenkin sitten jos mennään vaikka viikonloppuna tuolla jossain kaupunkialueella, niin kyllähän siellä jos jonkunnäköistä kulkijaa vastaan tulee. Kyllä. Joo. No hei, päästään varmaan tästäkin vielä keskustelemaan myöhemmin, mutta mä haluaisin ennen kaikkea avata sitä sun taustaa meidän kuulijoille ja katselijoille, koska niin kuin tuossa kerkesin vähän jo avaamaan, niin monenmoista hommaa oot tehnyt ja päästään tässä varmaan tarinanmuotoisestikin hyvin kohta kiinni siihen, että missä vaiheessa me ollaan sitten tavattu ja tutustuttu toisiimme ja millaisissa yhteyksissä ollaan sitten töitäkin yhdessä tehty. Mutta lähdetään vaikka siitä liikenteeseen, että oot tosiaan upseeriksi kouluttautunut matkan varrella ja myöskin upseerin tehtävissä työskennellyt tietenkin sitten, kun koulusta valmistunut, niin lähdetäänkö me vaikka siitä liikenteeseen, että voit avata sitä kautta, että kuka olet? Joo, siis suomenruotsalaisista taustoista ja varusmiespalvelukseen mennessä niin hyvin monella luokkakaverilla tai saman ikäluokan varusmiestoverilla, niin niillä oli jo inttiin mennessä tosi tarkka kuva siitä, että mitä ne tulee tekemään armeijan jälkeen. Ja minähän sitten olin semmoinen vähän taivaanrannan maalari, hassuttelija ja pohdiskelin paljon, että mitähän musta niinku tulisi. Ja tietysti ensimmäinen jo ennen sinne varusmiespalvelukseen menoa niin oli maailman kovimman miehen eli oman isän jalanjäljissä kulkeminen ajatuksena. Hän oli siis toimiupseerina merivartiostolla ja halusin ikään kuin hänen jalanjäljessään kulkea. Mullahan nousi sitten seinä pystyyn sen uran osalta siinä, että mun näkö ei riittänyt.
merivartiotehtäviin ja sitten koittikin varusmiespalvelus vähän, ei nyt hukassa, mutta vähän haki niin kuin sitä itseään uudelleen siinä, että kun se ensimmäinen ura-ajatus oli ikään kuin murennettu, että katsotaan nyt tämä varusmiespalvelus tässä ja kuitenkin niin kuin entisenä nuorena kilpaurheilijanakin niin asenteen osalta on aina ollut semmoinen, että paras suoritus niin kuin ratkaisee tai paras yritetään tehdä ja menin sillä asenteella varusmiespalvelukseen, että teen siellä niin paljon kuin mahdollista. Siinäkin varusmiespalvelukseen liittyen niin tuli muutama tenkkapoo. Mä olisin halunnut tehdä kaiken mahdollisimman kovasti ja sekä laskuvarjojoukot että sit sukellusjoukot niin jäi kuvioista pois myös sen näkökyvyn takia. Ja paljon tutkiskelin sitä, että no mikä olisi sitten niin kuin vaihtoehtoinen, että mikä on Suomen mittapuissa niin kuin kova että jos ei niistä erikoisjoukoista puhuta. Ja mä löysin sitten, että tietysti kaupunkijääkärit on omalta osaltaan kova yksikkö, on niin erityislaatuinen niin kuin taisteluympäristö, toimintakenttä, missä toimii. Toinen oli sissit, joko raja jääkäritouhun kautta tai sitten tuolla Pohjois-Karjalan prikaatissa ja Kainuun prikaatissa koulutettiin ja toki tuolla jääkäriprikaatissakin vähän oli ehkä pitkä matka kotoa sinne. Ja sitten oli kolmas vaihtoehto, niin oli rannikkojääkärit, entinen erikoisjoukko, hyvin perinteikkäästi edelleenkin niin kuin niistä rannikkojääkäriperinteistä ja taistelutekniikoista kiinni pitävä ja mikä parasta, niin se olisi vielä ruotsin kielellä, että se olisi niin kuin ikään kuin äidinkielen mukaisesti koulutettuakin. Sitten astuin varusmiespalvelukseen tammikuussa 2006 Dragsvikissä rannikkojääkärikomppaniaan. Ja siellä sitten oli varmasti jos hylsytarinoita niin kuin varusmiespalveluksesta, etenkin tällainen meidän varusmiespalvelusvelvollisten suussa, että mekin voitaisiin varmaan ilta höpistä niin kuin kaiken maailman intistoreja heitellä, mutta se nyt jääköön johonkin toiseen kertaan. P-kauden jälkeen pääsin rannikkojääkärilinjalle, kävin Aukki ykkösen siellä ja ilmeisesti meni siinä määrin hyvin, että hyvin puskista tuli sillä hetkellä, kun silloinen koulunjohtaja oli johonkin tämmöiseen meidän normaaliin päivittäiseen ulkoon ryhmittymiseen liittyen, että oltiin koko koulu kasassa siinä, niin hän ilmoitti sitten reserviupseerikouluun lähtijät. Itse olin yksi onnekkaista, joka siltä istumalta sitten rupesi pakkaamaan omia kamppeita ja lähti suuntaamaan kohti Haminaa ja sitten tietysti reserviupseerikurssin jälkeen niin paluu takaisin sinne omaan joukko-osastoon. Aluksi taas uudelle P-kaudelle niin kuin ikään kuin vähän etäisesti osallistumaan. Siellähän aliupseerit pyöritti sitä niin kuin arkea ja kokelaat hyppäsi varsinaisesti mukaan sitten niin kuin erikoisjoukko koulutuskaudella ja johtajakaudella. Ja siinä kanssa oli joku kaunis päivä, kun me oltiin lähdössä Kokelaat, koska ei oltu tietysti Haminassa ollessa me saatu minkäännäköistä niin kuin venekalusto- ja vesistökoulutusta, mikä liittyy melko vahvasti siihen rannikkojääkäritoimintaan. Niin meillä oli sitten oma koulutustilaisuus näihin teemoihin liittyen ja me oltiin valmistauduttu kaikki Kokelaat siihen, että tänään lähdetään tutustumaan, että mikä on jurmo ja mikä on uisko ja tekemään erinäköisiä temppuja. Et meillä oli kaikki niin kuin rinkkaan pakattu valmiina, oli vaihtovaatteet ja uimakampetta ja
rannikkojääkärien silloiset taisteluliivit, missä on niin kuin omat kellukemoduulit ja sitten tuli yhtäkkiä kutsu, että minä ja yksi kokelaskollega niin yksikön päällikön huoneeseen. Ja mehän mentiin sitten ne kaikki romut niskassa sinne, hyvä ettei karmit kaulassa, kolistellen kapteeniluutnantin toimistoon ja hän sitten ilmoitti mulle ja tälle kollegalle, että joo, että ei mitään, että hyvä, että teillä onkin kamppeet pakattu, että menet saman tien ilmoittautumaan aliupseerikouluun linjan apukouluttajiksi. Okay. Jaha, selvä homma ja pakattiin pikkasen lisää kamppeita sitten omasta perusyksiköstä ja siirryttiin sinne aliupseerikouluun ja ilmoittauduttiin koulunjohtajalle ja linjanjohtajalle ja kollega sitten silloin rannikkojääkärilinjalla oli 2 niin kuin oppilasjoukkuetta. Mitähän se kokonaisvahvuus olisi voinut olla 60 ukkoa. Ja tietysti myöskin naispuolista. Ja tämä mun kokelaskollega, niin hän oli Aukki ykkösen mukana ja sitten siirtyi reserviupseerikouluun apukouluttajaksi. No sittenhän mä olin yksin apukouluttajana niiden 2 rannikkojääkärin joukkueen kanssa ja se oli verrattain haastavaa, että silloin kun itse olin aliupseerioppilaana, niin meillä oli myöskin ne 2 oppilasjoukkuetta, mutta kummallakin joukkueella oli oma kokelas ja oma aliupseeri. Ja itse joutui sitten melko lailla venymään, että kun johonkin sotaharjoituksiinkin lähettiin ja ryhmittymisalueet oli melko lailla laajoja, niin piti sitten kaikki tarkastuskierrokset käydä niin kuin 2 kertaan 2 eri osoitteessa, niin se monesti tarkoitti sitä, että melko aikaiseen aamusta sitten pääsi niin kuin, itse lepäämään. Että saattoi olla semmoisia tilanteita, että oppilaat lepäs niin kuin huomattavasti paremmin, vaikka heitä niin kuin koulutettiin ja ikään kuin koeistettiin niissä tilanteissa. Ja sitten varusmiespalveluksesta kotiuduin sieltä aliupseerikoulun apukouluttajan tehtävistä ja siinä sen apukouluttajatehtävän aikana niin oli sitten käyty keskustelua kouluttajien kanssa, eri linjojen kouluttajien kanssa ja koulun johtajankin kanssa, että no tiedätkö sinä mitä sinä teet armeijan jälkeen? No en mä oikein tiedä ja no, jos yhtään kiinnostaa, että kuitenkin niin kun oot hyvä niin kun varusmiesjohtaja, oot hyvä varusmieskouluttaja, niin että jos yhtään kiinnostaa, niin kannattaa jäädä niin kuin sopimussotilaaksi katsomaan, että voisiko siitä olla niin kuin uraa ja näinhän tein, hain sopimussotilaaksi, kotiuduin, olikohan 6. tammikuuta 2007, ilmoittauduin viikonlopun jälkeen 9.1. Sitten uudestaan palvelukseen. Ja siinä sitten sen sopimussotilaskauden aikana mä olin sen ensimmäisen niin kuin puolivuosikkaan. Niitä siihen aikaan tehtiin niin kuin puolen vuoden sykleissä. Ja muistelisin ainakin niin, että se vuosi oli ikään kuin maksimi, mitä pystyi sopimussotilaana tekemään siihen aikaan. Ja olisikohan se ollut ehkä huhtikuu 2007, kun mä oon sitten hakenut maanpuolustuskorkeakouluun taas sillä hetkellä itseni ja vanhempien sotilashenkilöiden, mutta silloin kollegoiden toimesta niin kun, taas vähän niin kuin tökittiin eteenpäin, että hae ihmeessä kadettikouluun ja huhtikuussa oli sitten, nyt en tarkalleen muista, että oliko haku niin kuin huhtikuussa ja kokeet oli sitten touko-kesäkuu akselilla jotain tämmöistä ja tulokset tuli sitten kesäloman aikana ja mä olin sitten saanut niin kuin sen puoli vuotta lisää sopimussotilasaikaa
aikaa eli sinne tammikuulle 2008 saakka. No se jäi sitten keskeneräiseksi siinä mielessä, että sitten mä ilmoittauduin maanpuolustuskorkeakouluun 4.9.2007. Että kerkesin sen 7 kuukautta suurin piirtein ilman kesälomaa, niin olen sopimussotilaana ja sitten aloitin kadettina. Joo. Pakko kysyä tuosta alkupäästä sen verran. Tosiaan tiedän, että ja niin kuin kerroitkin, niin sukurasitetta löytyy tuolta maanpuolustustoiminnasta, niin kuinka kova paikka se oli nuorelle miehelle silloin, kun ei päässyt sinne merivartioston puolelle, ja miten teillä isä otti tiedon vastaan, kun ei tullutkaan pojasta merivartija samoissa jalanjäljissä? No se täytyy sanoa, että isä on ollut aina niin kuin, on ollut vaativa, mutta on ollut tosi niin kuin reilu ja avarakatseinen siinä mielessä, että eihän se ollut mikään, että pojasta on pakko tulla tällainen kuin hänkin on ollut, vaan kyllä se on aina ollut se, että oma polku kuljettavana ja omia päätöksiä tehdään senkin suhteen. Itselle se oli varmasti tosi paljon kovempi paikka, että kun mä oon käytännössä niin kun, mulla siis kummatkin vanhemmat on olleet valtion palveluksessa kautta on ja mä oon sieltä ihan niin pitkään kuin mä muistan, niin mä oon ollut mukana merivartioston partioveneissä ja merivartioasemilla sekä Suomenlinnassa että Porkkalassa ja monessa muussakin ja sieltä asti varmaan on ollut semmoinen, että on katsonut niinku sitä omaa isäänsä ylöspäin, mutta sitten on myös katsonut sitä ammattikuntaa ylöspäin. Ja sitten just siinä, mä oon ehkä ollut, se on ollut reippaasti ennen sitä varusmiespalvelusta, niin kun sanotaan ehkä 5-16-vuotiaana, kun on sitten alkanut itselle hahmottua vahvemmin se, että okei, että no mä en pystykään, niin kun vaikka mä fyysisesti pystyisin niihin työtehtäviin, niin mulla on semmoinen rajoite kuin heikentynyt näkökyky, mikä ei oikein toimi hyvin tuolla etenkään vesistöalueella nopeasti liikuttaessa ja muuta, niin oli se semmoinen kova paikka itselle, että kun oli ikään kuin rakennellut sitä pilvilinnaa siitä mahdollisesta työskentelystä, niin sit siltä vedettiin niin kuin pohja alta ja sitten se oli ikään kuin tyhjän päällä uudestaan, että no onko minä sitten lintu vai kala, että mitä mä tästä lähden nyt sitten touhaamaan. Kyllä. No sitten tietenkin päädyit Dragsvikiin ja niin kuin sanoit, että se oli siinä mielessä positiivinen juttu ainakin, että pääsi kotikielellä touhaamaan. Siihenkin aikaan mä veikkaisin, että aika paljon ollut myös niin kuin suomenkielisiä kavereita, ketkä tullut sitten sparraamaan sitä ruotsin kielen taitoa. Kyllä, siis yllättävän paljon. Se yllätti itteensä silloin, kun meni varusmiespalvelukseen. Et meilläkin oli omassa alokastuvassa, niin oli yksi, joka ei käytännössä puhunut ruotsia. Siis toki niin kuin peruskouluruotsit käynyt läpi, mutta hyvin niin kuin jännittävää oli hänen ruotsin kielen puhuminen. Mutta hänkin tuli sitten niin kuin jatkokoulutettavaksi aliupseerikurssille ja myös samaan tupaan mun kanssa. No sittenhän mä kävin sen reserviupseerikurssin siinä välissä, että me ei oltu tekemisissä silloin keskenämme muuta kuin jotain ihan hassuja tekstareita tai puheluita. Mutta sitten kun tuli takaisin sieltä reserviupseerikurssilta, niin se oli ihan päätön se niin kun tasoero, missä hänen kielenkäyttönsä oli verrattuna siihen, kun oli lähtenyt sieltä. Et se oli niin kun, veikkaan, että siinä on aika paljon sitä, että pakon edessä, että kun sä et tule toimeen, siellä on Pohjanmaalta kotoisin olevia suomenruotsalaisia, jotka ei sit käytännössä puhu suomea lainkaan, niin sun vaan pitää niin kun opetella se kieli, jotta sä tuut toimeen, kautta sitten, että sä ymmärrät, että mitä niin kun vaikka esihenkilöstö tai kouluttajat haluaa ja edellyttää. Niin. Kyllä.
Joo, pakko on kyllä hyvä motivaattori kielten oppimisessa varmasti Joo. niin kuin monessa muussakin jutussa ja täytyy kyllä nostaa hattua, kun miettii, että kuinka jännittävä paikka se on nuorelle miehelle se varusmiespalvelus muutenkin, Kyllä. niin siihen kun vielä se, että se tehdään niin kuin, no ei voi sanoa täysin tuntemattomalla kielellä, mutta semmoinen, mikä ei ole niin kuin sun äidinkieli eikä välttämättä muutenkaan hirveän vahva, Kyllä. niin siinä saa kyllä niin kuin heittää itsensä tosi vahvasti syvään päätyyn. Kyllä. No joo, tuosta kerroitkin, että rukki tuli käytyä ja sitten olit sopimussotilaana. Oliko sulla silloin niin kuin rukin aikana jo, vai oliko se enemmän siellä sopimussotilaana työskennellessä se ajatus siitä, että lähtisi maanpuolustuskorkeakouluun hakeutumaan ja tietenkin sitten kun ne vanhemmat sotilashenkilöt kannusti, vai onko se ollut niin kuin, mistä saakka se ajatus, että se voisi olla se oma urasta kuitenkin? Vai tiesit sä esimerkiksi silloin, kun sä varusmiespalvelukseen lähdit, että susta voisi tulla ammattisotilas? En siinä vaiheessa en ole tiennyt. Et silloin se fokus on ollut siinä varusmiespalveluksen suorittamisessa ja keskittyminen siihen, että sen suorittaa hyvin. Mulla on ehkä ensimmäisen kerran tullut niin kuin MPKK ja upseerin ura niin kuin tietoisuuteen reserviupseerikurssin aikana, kun me käytiin tutustumiskäynnillä Santahaminassa ja silloin kadetit niin kuin esitteli meille sen, että mikä koulu on kyseessä ja siitä se ehkä jäi semmoinen tietynlainen siemen sitten itämään, mutta kyllä se niin kuin vahvasti on tullut vasta siinä sopimussotilasaikana, että kun on ikään kuin päässyt sieltä pöydän toiselta puolen siihen enemmän suunnittelevaan ja vahvemmin vielä siihen koulutuskeskeisyyteen, niin sit se on niin kuin vahvemmin iskenyt itteensä, että tämähän voisi olla niin kuin upea ammatti. Sittenhän mulle että tosiaan isä oli merivartiostolla, mutta niin oli myös hänen vanhin veljensä, ja taisi itse asiassa joku toinenkin veli olla, ja nuorin veli oli poliisilla. Mutta sitten vasta siinä vaiheessa, kun mä oon niinku kadettikouluun mennyt, niin mulle on tavallaan hahmottunut se, että mun setä on myös kadettikurssin käynyt. Ja. En muista hänen kurssinumeroaan, mutta hän meni niin kuin verrattain vanhana kadettikouluun silloin joskus ehkä 60-luvulla, 70-luvun alussa jotain tätä luokkaa. Ja siitähän tuli melkoinen bondaus sitten hänen kanssaan, kun olimmekin setä-veljenpoikasuhteen lisäksi myös veljiä. Kyllä, kadettiveljiä. Joo. Juuri näin. Pakko kysyä tietenkin, kun tiedossa on, että oliko siellä PV:n henkilöstöllä tiedossa tämä sukurasite silloin, kun varusmiehenä esimerkiksi olit? Ei. Et en mä niin kun... Kävikö se jossain vaiheessa ilmi sitten myöhemmin tai? Joo, siis siitäkin on varmasti käyty niin kuin ensimmäisiä keskusteluita kadettikoulussa niin kuin kurssikavereiden kanssa, että minkälaisista suku- kautta perhetaustoista kukin on lähtöisinkin ja kuinka monta kertaa itse kukin on tiputettu päälleen, että on täällä ja no ei, mutta ei, niin kuin, ei ennen sille ikään kuin urapolulle lähtöön, niin ei ole ollut. Et mä oon aina ollut vähän semmoinen, mikä saattaa olla myös niin kuin vahvoja haittatekijöitä niin kuin omassa olemisessani on se, että on vähän semmoinen mysteerimies, että mä en välttämättä niin kuin vaikka tunteistakaan tyypilliseen suomalaiseen miehen tyyliin ja ehkä vähän vielä niin kuin vahvasti siihen suuntaan nojaten, niin saatan keskustella mielelläni, mutta se toinen ihminen todennäköisesti jää semmoiseen mielenkuvaan, että olipas mukava ihminen, mutta lopun peleissä hän ei saanut musta niin kuin ikään kuin mitään informaatiota irti. Että mä en niin kuin itse ehdoin tahdoin esimerkiksi ottanut semmoista isän upseeriuraa tai sedän upseeriuraa esille niin kuin minkäännäköisenä sanotaan vaikka joku voisi mieltää semmoisen niin kuin vipuvartena vaikka ammattiin liittyen tai muuta, niin se ei ole jotenkin istunut koskaan omaan niin kuin olemiseen ja tekemiseen. Kyllä. Joo, allekirjoitan kyllä tämän täysin, koska
varsinkin silloin, kun itsekin hyppäsin turvapuolen hommiin teidän organisaatioon silloin ja näin, niin kyllä varmaan itsellekin ensimmäiset ajatukset oli se, että oli tosi mukava äijä, mutta ei hirveästi saanut niinku kiinni, että mikä mies ja mikä siivousalue. Vei aikansa, että tavallaan päästiin sille tasolle, että oikeasti päästiin tutustumaan. Kyllä. Ja toki täytyy tietenkin sanoa, tästä nyt myöhemminkin puhutaan, mutta ehkä niinku, totta kai siihenkin on varmasti vaikuttanut se, että tietenkin semmoinen hierarkia siellä työelämässä, että kuitenkin olitte henkilöasemassa minuun nähden, niin se on varmasti vaikuttanut siinäkin mielessä. Mites sitten, no Kadiksestakin varmasti saisi oman jaksonsa tehtyä, kun lähdettäisiin siitä keskustelemaan ja voidaan ehkä säästelläkin, koska noita kadettiveliä tässä varmasti vielä tulee matkan varrella vastaan Turvakästissäkin. Joo. Ja itse asiassa seuraavaksi, kun kapteeni Lingmanin kanssa, eli Niko Lingmanin kanssa, Niso Hombiren kanssa jakso tehdään, niin otetaan sutkin ehdottomasti mukaan. Et viimeksi et valitettavasti aikataulusyistä päässyt, mutta varmasti seuraavaan jaksoon sitten mukaan otetaan. Ja tietenkin sitten, kun saadaan yksi meidän Brysselin kirjeenvaihtajista, eli toverin Pekka taas mukaan istutettua Turvakästin penkkiin, niin pääset taas mukaan niihinkin. Mielellään tulen. Mutta joo, päädyit siis upseerin uralle ja päädyit sitten Dragsvikiin takaisin Kadiksen jäljiltä, eikö näin? Joo, pienen mutkan kautta me käytiin, ensimmäinen komennuspaikka oli Kainuun prikaati. Ja siellä kävin kouluttamassa heitin joukkoja ja sissijoukkoja, mikä oli tavallaan niin kuin siisti tietynlainen. Kehä on sulkeutunut siitä alkuperäisestä ajatuksesta, että mihkä mä sattuisin tai saattaisin mennä varusmiespalvelukseen, ja yksi vaihtoehto oli se, että sisseihin kautta tiedustelujoukkoihin ja sitten löysinkin itteni kouluttamasta tämmöistä yksikköä. Ja sitten mulla syntyi esikoinen silloin Kajaanissa ollessa ja silloinen puoliso, niin hän ei oikein kotiutunut sinne paikkaan ja veri veti enemmän tänne takaisin etelän suuntaan ja minä taas olisin voinut olla siellä Kuusen persiissä vaikka kuin pitkään. Ja sitten anoin siirtoa ensinnäkin niin kuin toiselle paikkakunnalle eri joukko-osastoon, mutta sitten siihen päälle vielä niin kuin eri aselajiin. Eli olin ensimmäisellä palveluspaikalla maavoimissa Kainuun prikaatissa ja anoin siirtoa merivoimiin Dragsvikiin. Siinä kävi sillä onnettomuudessa, että just samoihin aikoihin niin oli tapahtunut joku tämmöinen henkilöstösiirto merivoimista maavoimien suuntaan. Ja sitten tietysti yksi painava peruste siinä omassa siirtymisessäni oli se, että mä oon ollut siellä itse varusmiehenä ja sopimussotilaana ja sitten hallitsen sen kielen täysin. Niin sain sitten hyväksytyn siirron ja siellä ennen niin kuin puolustusvoimilta lähtöä niin palvelin Dragsvikissä taas niin kuin rannikkojoukkoja kouluttaen. Kuinka pitkään sun sotilasurasta loppujen lopuksi kesti, kun mietitään, että siinä on kuitenkin se varusmiesaika, sitten sopimussotilaana vuosi tai melkein vuosi, vajaa vuosi, siitä sitten maanpuolustuskorkeakouluun ja siitä vielä sitten töihin upseerina. Niin kauan sulla sotilaan ura sitten kesti sillä stintillä? No siis jos kaiken tuon sisällyttää, niin 7 vuotta olin kaiken kaikkiaan niin kuin vihreät päällä. Kyllä. Niin sanotusti ja sitten sen jälkeen jotakin muuta. Just näin. Joo, no siitä päästäänkin hyvänä jatkuvana siihen seuraavaan elämänvaiheeseen, eli päädyit sitten monen mutkan kautta yksityiselle turvallisuusalalle, niin oliko se semmoinen selkeä siirtymä sulle, kun tiesit, että se sotilaura ei jatku, että haluat yksityistä puolta lähteä katsomaan, mitä maailma tuo tullessaan, niin oliko se yksityinen turvallisuusala sulle semmoinen selkeä homma? Että Joo, oli. Siinä oli oikein hyvä tämmöinen niin kuin suunnan tarkistus, pohdintatuokio. Mä olin vajaan vuoden päivät olin niin kuin koti-isänä meidän 3 lapsen kanssa
3 lapsen kanssa ja siinä kerkesin niin kuin tekemään vähän ohella jotain niin kuin yritystä, viritystä, keikkaa, mutta pääpainona se niin kuin kotona oleminen, mikä taas on ollut esimerkki omalta isältä, että kun hän jäi eläkkeelle silloin, kun mä oon ollut 5 vanha, niin hän on ikään kuin pyörittänyt sitä lapsiarkeakin äidin käydessä töissä ja että siitä oli jäänyt niin kuin itselle kanssa tämmönen malli elämään, että mäkin haluan olla niissä lasten touhuissa mukana. Ja sit siinä pohdiskellessa niin yksi tämmönen niin kuin perustavanlaatuinen kysymys oli just se, että niin kuin mille toiselle alalle voisi olla hyötyä siitä puolustusvoimat taustasta kautta siitä esihenkilö- ja kokemuksesta kautta koulutuksesta ja sitten tuli mieleen se, että yksityinen turvallisuusala, että sehän voisi olla semmoinen, missä niin kun, voisi suoriutua oikeinkin mallikkaasti ja siitä se ajatus sitten lähti. Kyllä. Mitä kaikkea sä oot tehnyt yksityisen turvallisuusalan parissa? Mä aika hyvin tiedän, mutta meidän kuuntelijat ja katselijat ei välttämättä ole saanut ihan kiinni kaikesta siitä, että mitä kaikkea siellä on touhuttu, niin mitä kaikkea sun työtehtäviä on kuulunut? Joo, kyllä mä oon käytännössä tehnyt ihan siitä kenttätyöstä lähtien kohdeesimiehen, vuoroesimiehen, kenttäpäällikön, myyntipäällikön, asiantuntijan ja jonkun muun tehtävän kautta, niin mä oon itse joskus summannut sen niin, että mä oon käytännössä tehnyt kaikkea, mitä yksityisellä turvallisuusalalla voi tehdä, pois luettuna johtajatehtäviin. Että kyllä siellä on niin kuin ihan laidasta laitaan, on toimintaympäristöä ja on työtehtäviä, moninaisia, että on niin kuin virastoturvallisuuteen liittyviä niin kuin vastuullisia tehtäviä ja globaalin yrityksen henkilöstön turvallisuuskouluttamista ja tietysti ammattioppilaitos tai niin kuin ammattikoulutason koulutuksia on vetänyt ja toiminut 120 järjestyksen valvojan niin kuin hallinnollisena esihenkilönä ja sitten tietty se myyntipolku omanlaisensa niin kuin asiantuntijuuden hyväksikäyttäminen siinä niin kuin kaupallisessa tilanteessa. Kyllä. Joo, se on varmasti aika iso plussa, jos ajatellaan sitä myyntityötä, että myydään yksityisiä turvallisuuspalveluita, niin tiedätte, että mitä oikeasti myydään. Kyllä. Mihin ne kaverit kykenee siellä, kun sinne hommataan se vartija tai järjestyksenvalvoja tai porajivää sinne hommiin, niin näin. Kyllä. Joo. Ja sitten tietenkin se, mitä et vielä ehtinyt mainita, missä meilläkin niin kun tiet varmaan vahviten kohtas, oli toi erikoisturvapuoli, eli henkilön suojausta, rikoksen paljastusta pitkälti. Kyllä. Ja tietenkin sitten se, mitä voidaan mainita, niin arvokuljetusten turvaaminen. Kyllä. Et se oli se, missä me oikeastaan törmättiin. Millainen muistikuva sulla on siitä meidän ensikohtaamisesta, kun mä hyppäsin siihen vuoroesimiesrinkiin mukaan ja sä mut sieltä sitten bongasit mukaan siihen erikoisturvapuolelle, niin millainen muistikuva sulla on siitä? Joo, nyt heitit pahan. Sen mä muistan sen, että meillä oli niin kuin samassa firmassa oli yhteinen tuttu työskentelemässä. Ja hän sitten oli niin kuin kertonut susta jotain taustoja, kun sua rekrytoitiin silloiselle työnantajalle. Ja sieltä tuli esiin justiinsa PV:llä tehtyä henkilösuojauskoulutusta ja muuta vastaavaa, mikä sitten antoi niinku itselle semmoisen, laitanpa tämän korvan taakse ja ei siinä varmaan ihan hirveän pitkään on mennyt sitten, että kun mäkin tykkään ihmisten kanssa keskustella, niin just se, että on tullut se ikään kuin
tutustumistilanne, missä on paiskattu kättä ja kerrottu ketä ollaan ja näin edespäin, mutta en niinku kuollaksenikaan mä en muista sitä, että miten mä oon onnistunut kalastamaan sut mukaan siihen erikoisempiin hommiin niin sanotusti. Joo, siis sen takia kysyin, koska muistan. Oliko hyvin erikoinen tilanne? Sekin oli hyvin erikoinen tilanne ja se oli joku tämmöinen, että oltiin jo keretty niinku tutustua siinä ja olin tavallaan siinä normiarjessa mukana paikallisvartiointiyksikön vuoroesimiehenä. Sitä niin kuin tulipalojen sammuttamista harrastelin siinä aktiivisesti. Ja se oli joku tämmöinen perinteinen iltapäivän kahvihetki, että hei, että Aleksi, että meillä olisi tämmöisiä vähän erikoisempia keissejä, että kiinnostaisiko. Ja mä meinasin tukehtua niihin kahveihin saman tien, että no kiinnostaa. Ja kyselin hirveästi tietenkin innokkaana nuorena miehenä siinä, että mitä on. Ja tietenkin semmoinen salamyhkäisyyden varjo siinä vieläkin oli, että mitä siellä nyt oikeasti on tuloillaan. No sit pikkuhiljaa sielläkin, siis tavallaan ihan nollista jouduin siinäkin hommassa lähtemään, niin kuin kaikki joutuu lähteä. Et lähdettiin niistä semmoisista kevyemmistä keikoista liikenteeseen ja näin. Ja sit pikkuhiljaa niin kuin steppi niin kuin kerrallaan eteenpäin siihen seuraavaan hommaan. Kyllä. Ja sitten päädytäänkin jo sinne niin kuin ihan puhtaaseen siis henkilösuojaustehtävään ja rikoksen paljastustehtävään. Kyllä. Et tehtiin sitä niin kuin erikoisturvan puolta ja täytyy sanoa, että niin kuin, tietenkään hirveästi niistä ei voi kertoa, että mitä ne on ollut, mutta ei se, mitä on aina aiemminkin sanonut tässä podissa ja muissakin podeissa, missä itsekin vieraana on ollut, että ei se välttämättä aina sitä kauniita naisia, nopeita autoja, viuhuvia luoteamallisia ratkaisuja. Kyllä se on aika arkista purtamista monestikin, mutta tosi mielenkiintoisia niin kuin keissejä ja pitkäkestoisia semmoisia, mitkä työllisti, että tavallaan joutui hyppäämään niin kuin useammaksi viikoksi vaikka siihen hesurooliin tai muuta, ja sitä pyöritettiin sitten yhdessä, niin se oli kyllä mielenkiintoista aikaa nuoren miehen elämässä. Hienoa, että pääsi siihen mukaan ja antanut paljon kyllä oppia sitten näihin nykyisiinkin tehtäviin kouluttajana ja asiantuntijana. Kyllä. Ja kyllä sen varmaan niin kuin sanoit se, että hyvin niin kuin arkisia tehtäviä vähän ehkä erikoisista lähtökohdista tai erityisessä toimintaympäristössä, niin ehkä tämmöistä ei taas välttämättä kaikille avaa sitä sen homman arkisuutta tai ehkä sen tylsyyttä, mutta yhtenä esimerkkinä tai vertauskuvana voi käyttää vaikka tarkka-ampujaa, joka saattaa maata niin kuin liikkumattomana tekemättä mitään niin kuin kymmeniä tunteja. Ja sitten on se yksi hetki, kun tapahtuu asioita, niin se kyllä niin kuin kuvastaa hyvin vahvasti etenkin Suomen maalla sitä, että mitä ne erikoisoperaatiot voi olla niin kuin yhtenä ääripäänä tai mitä ne pääsääntöisesti melkein on, että siellä on niin kuin pitää ylläpitää sitä omaa toimintakykyä, kykyä tarttua tilanteisiin, kun niitä on ja säilyttää se valppaus niin kuin muun muassa kaikkea kohtaan, että kun mikä vaan voi olla mahdollista ja sulla on se yksi tehtävä niin kuin mielessä, vaikkapa justiin yksilön koskemattomuuden ja turvallisuuden takaaminen, niin että se on se pääfokus ja varmasti ihmiset herkästi niin kuin ei nyt hukkaa, mutta se vähän meinaa rapistua se pääfokus sieltä, jos mitään ei tapahdu. Kyllä. Se on se, että miten pysyy se vireystila ja valmius niin kuin toimii niissä pitkissäkin keikoissa, niin se on kyllä oma taiteenlajinsa. Ja kyllähän niin kuin toissa jaksossa Hahtiksen kanssa keskusteltiin aiheesta, niin kyllähän sielläkin niin kuin se meidän tekemä suunnittelu ja ennakointi niin suurimmassa roolissa siinä hommassa on, että voisi sanoa, että varsinkin tuo henkilösuojauksessakin tosiaan se on se 80-90% siitä tehtävästä on sitä suunnittelua ja ennakointia. Kyllä. Ja sitten myöskin se, että tehdään niitä varasuunnitelmia,
Et sitten kun se suojattava henkilö toteekin, että no ei tämä olekaan hyvä idea, että en mä halukaan tänään tonne, niin mikä meillä on se plan B, että miten me pystytään toteuttaa sitten se. Kyllä. Ja ylipäätänsä se, että pystytään toteuttaa se turvallisesti. Että ainahan sekään ei välttämättä mahdollista. Sitten joutuu sitten kaveri vetää hätäjarrusta, lähisuojamies tai joku muu sitten vetää hätäjarrusta, että hei, että tämä nyt ei ole hyvä suunnitelma, että ei tehdä näin. Kyllä, juuri näin. Sitähän se pitkälti on. Ja tähän itse asiassa liittyy, voidaan tuosta erikoisturvastakin, jos meidän kuuntelijat ja katselijat haluaa joskus erillisen jakson, niin voidaan siitäkin enemmän puhua, mutta liittyy eräs hauska tarina. Tämä oli sitä aikaa, kun tehtiin paljon noita keikkoja sillä puolella. Ja oli sitten semmoinen tilanne, että perjantaina iltapäivästä sä totesit mulle, että hei, että sulla nyt normaalisti loppuisi, olisiko se päivä loppunut 15 vai 16. Sä totesit jossain vaiheessa puolen päivän jälkeen mulle, että hei, että Aleksi, että nyt meet kotiin ja rupeat valmistautumaan ja varautua, että nyt tulee viikonlopun ylimenevä keikka. Että sitten kun tulee tulikomentoja, niin oot valmiudessa lähteä sinne ja oot levännyt ja sulla on tavarat valmiudessa ja muuta ja mä oon asia kunnossa ja lähdin siinä sitten kotiin ja muistaakseni ja tässä nyt tietenkin ennen jaksoakin kun kerkesitte keskustelemaan ton rakkaan puolisoni kanssa, niin muistuttelitte, että niin, että mulla olisi viikonloppuna ollutkin töitä. Joo. Joku keikka tähän liittyen tai johonkin muuhun, en nyt muista ulkoa, mutta kuitenkin, että olin niin kuin kotona, olin valmistautumassa siihen, että lähtö tulee millä hetkellä hyvänsä. Ja siinä kävi semmoinen mielenkiintoinen källi sitten, että mua ei ole ikinä källitetty niin pahasti kuin silloin, koska mä olin niinku ihan fokus siinä hommassa, että kohta mennään ja keikkakassi olalle ja ovesta ulos karmit kaulassa. Niin sen sijaan, että olisin lähtenyt ovesta ulos karmit kaulassa, niin yhtäkkiä mä katson meidän takapihalle, niin siinä on niinku, mitähän niitä olisi ollut 10-15 mun lähintä ystävää seisoo siinä pihalla, että joo, että oliko se keikka just peruuntu, että me ollaan se keikko. Ja siitä tuli sitten lähtö polttareihin, niin mitä siellä on tapahtunut taustalla, koska tämä on mulle ollut vielä niin kuin mysteeri tähän päiväänkin mennessä, että mitä kaikkea te olette velmuillut siellä Vilman kanssa taustalla. Joo, siinä niin kun, no okei, avataan taustaa sen verran, että en muista tarkkaan sitä, että mitä on itse ollut tekemässä just sillä hetkellä, mutta tosiaan sun puoliso lähestyi mua viestitse, että Allulle on suunniteltu polttareita viikonlopuksi, mutta Allulla olisi lauantaina töitä. Ja se oli muistaakseni, oliko just varmaan jostain resurssipulasta johtuen tai muuta, niin olit ottanut niin kuin ylimääräisen työvuoron lauantaille johonkin kohteeseen liittyen. Että pitäisi päästä niin kuin eroon siitä lauantain hommasta ja sitten niin kuin vähän keksii niin kuin jotain veruketta siihen, että kun sehän ei olisi mennyt läpi, että sulla olisi vaan sanonut, niin kuin, että joo, että ei sun tarvitse mennä lauantain töihin, että me saatiinkin joku muu sinne tai jotain muuta vastaavaa, että se ei olisi siihen sun niin kuin työmoraaliin ja etiikkaan istunut sillä lailla, että no mitä hittoa, että miksi mä saan mennä töihin tai muuta. Tai että mistä se nyt yhtäkkiä löytyikin se ratkaisu, että kun mä oon ollut se viimeinen mahdollisuus siihen, niin mistä se on nyt yhtäkkiä löytynyt se kaveri sinne paikkaamaan. Ja mähän sitten käytin niin kuin lähestulkoon häikäilemättä hyödykseni sitä, että kun olin niin kuin esihenkilöasemassa, niin sain järkkäiltyä sitten niin kuin resurssoijien kanssa niin, että sut saatiin irti sieltä lauantailta työtehtävistä ja sitten toisekseen käytin häikäilemättä hyväkseni sitä, että mä olin yksi sun toinen kerta soittanut silleen, että lähetkö erinäisille keikoille mukaan, niin se onnistui nyt tässäkin tilanteessa se, että hei Aleksi, että meillä olisi tulossa tämmönen vähän spesiaalimpi keikka, että mä oon kans lähdössä mukaan sinne ja jos en mä ihan väärin muista, niin siinä on ollut joku tämmönen niin kuin, että onko mun ollut tarkoitus tulla hakeen sut niin kuin kotoa. Kuvattiin tyypillisesti vähän tai niin kuin häilyväisesti sitä, että mitä ollaan menossa tekemään ja mihin ollaan menossa tekemään ja kellonaikakin oli vielä vähän avoin, että tuleeko se lähtö niin kuin
perjantaina kello 15 vai tuleeko se kello 19, mutta se oli hyvin tyypillistäkin niihin hommiin liittyen, että ei niin kuin, piti olla valmiudessa. Kyllä. Ja sehän upposi kuin veitsi voirasiaan ja en muista, että oliko siinä niin kuin perjantaina sitten vielä, kun sulla alkoi niin kuin kupletin juoni selviämään, että oliko meillä vielä jotain kirjeenvaihtoa kautta puhelua siihen liittyen, että mutta jos joku päivä siinä se oli joko sen viikonlopun aikana tai sitten seuraavan viikon alussa, että se annoit sitten palautetta siitä, että minkälainen källi se oli. Joo, mä taisin, itse asiassa mä muistelisin, että mä laitoin viestiä vielä, kun mulla puhelin oli, ennen kuin multa puhelin vietiin silloin perjantaina Polttariporkan toimesta. Taisin kerätä just laittaa sulle viestiä, että on muuten erikoisin keikka, mihin on joutunut. Joo, kyllä. Ja siis täytyy nostaa hattua Vilmalle justiinsa siitä, että se oli lopun peleissä niin kuin mun osalta ihan äärimmäisen yksinkertainen suorittaa, että kun tuli ikään kuin vaatimukset tai ohjenuorat tuli sieltä sun puolison suunnalta, että sut pitää saada irti ja siihen pitää keksiä jotain niin kuin tilalle ja sitten semmoinen niin kuin kaino pyyntö, että olisikohan tämmöinen mahdollista ja no onhan se mahdollista ja näin, niin varmasti ihan super kokemus. Oli ja siis niin kuin paras källi, mikä mulle on tehty, täytyy se sanoa ja niin kuin sanoit tuosta työmoraalista työetiikasta, niin kyllä mä niin kuin kummastelin kun yhtäkkiä, mutta laitetaan perjantain puolen päivän jälkeen kotiin, että me kotiin, me valmistautumaan. Sitten mä muistan, kun mä ihan niin kuin istuin vissiin keittiöpöydän äärellä ja mietin vaan naputtelin pöytään, että koska mennään ja koska nyt tulee, että pilliin vihelletään, nyt alkaa hommat, niin ei alkanut. Mä katsoin, siis satuin kääntyä tälleen näin sinne meidän takapihan suuntaan ja katson, kun siinä on 10-15 kaveriin möykkäämässä siinä takapihalla. Ensimmäiset hurjat tavannut ja kaljat siellä ja mä totesin, että tää on kyllä niinku kummallisin keikka, mihin voi joutua. Mutta joo, oli kyllä melkoinen viikonloppu se, mutta kiitos. Oli hieno teiltä molemmilta. No joo, mennään eteenpäin. Tuo oli hauska nostaa esille, koska tuossa kun jaksoa sunkin kanssa suunniteltiin, niin mä mietin, että tää on kyllä semmoinen keissi, että pakko nostaa esille. Että Tän voi erikoisturvallisuudesta jakaa muille. Kyllä, tää oli just se, minkä verran voi verhoa raottaa. Joo. No hei, sit päästäänkin seuraavaksi Kysy linkkarissa -osioon. Ja siellä kapteeni Niko Lingman jätti kysymyksen, että mikä on vaikeinta upseerin työssä? Herra kapteeni, luutnantti Syväniemi. Vaikeinta upseerin urassa tai työssä. Kyllä se niin kuin mä ehkä jotenkin niin kuin tällä äkkiä ajateltuna ja on useita vuosia vierähtänyt siitä, että on kyseisiä töitä tehnyt, niin ehkä kulminoisin sen vastuunkantoon. Että kyllä se vastuunkanto on semmoinen, joka saattaa monia niin kuin musertaa siinä mielessä, että sä oot niin kuin kovien ampumatarvikkeiden kanssa niin suunnittelet ammuntoja niin, että ne tehtäisiin turvallisesti. Sulla on isosta pieneen kaikkea siltä väliltä niin kuin nuoria varusmiehiä sun vastuulla, mitä ikinä te sitten teittekään. On se joku niin kuin liikuntaan liittyvä asia tai kovapanosammuntoihin liittyvä asia. Ja sitten kun aina ei voi tietää sitä, että minkälaisia taisteluita itse kukin on käynyt omalta osaltaan ja minkälainen se vaikka se henkinen kantti on itse kullakin siellä varusmiesmateriaalistossa, niin tavallaan ymmärrys ja tiedostus siitä, että kuinka iso vastuu sulla on ja minkälaisen jäljen sä pystyt niin kun myös jättämään ikään kuin
vuosikymmeniksi, että kun se on etenkin meillä miehillä semmoinen asia, mitä me muistellaan niin kuin vielä kiikkustuolissa, että minkälainen se varusmiespalvelus on, niin se vastuu yltää niin kuin siihenkin, että minkälaisen kuvan se upseeri tai ihan yleisesti kouluttaja, oli se aliupseeri tai siviilihenkilökin, niin minkälaisen niin kuin lähestulkoon työnantajaan rinnastettavissa olevan mielikuvan jättää. Kyllä. Ja sitten tietty itsestään myös. Joo, ja varmaan tuohon se esimerkin näyttäminen myös. Kyllä. Et nimenomaan se, että millaista esimerkkiä sä näytät eteenpäin ja se, että jos sä jätät niinku huonon kuvan, niin se ei ainakaan kannusta ketään jatkamaan sopimussotilaaksi tai maanpuolustuskorkeakouluun tai edes niinku reserviläistouhua. Kyllä. Että jos jää niinku paskafiilis siitä niinku varusmiespalveluksesta, niin ei se ainakaan motivoi sitä asevelvollista reserviläisenä menee tuolla viikosta toiseen. Ei. Joo. Kyllä mä ehkä sen tosiaan siihen. Tämäkin on varmaan semmoinen, että kun mä oon niin reflektoiva persoona, että mä viikon voisin miettiä tämmöistä kysymystä ja sitten siitä niin kuin tulee malliin esseevastaus. Kyllä. Esseevastaus, mutta kyllä mä siihen, niin kuin, siihen vastuunkantoon. Se on vähän sama niin kuin, en nyt muista, oliko podcastissa, saattoi olla jopa podcastissa, missä Niko itse on sanonut sen vai oliko jo näitä Nikon omia projekteja, missä hän toi esille tämmöisen keissin, missä on itse niin kuin vaikka epäonnistunut niissä työtehtävissään, niin sitten sen vastuunkanto siitä siirtämättä sitä yhtään kellekään se, että hei, minähän se olin, joka nyt ryssin tämän asian ja minä pystyn niin kuin selkäsuorana kantamaan sen, mitä ikinä siitä tuleekaan. Niko taisi pelätä niin kuin potkuja tai vankilaa, niin että kun se on niin älyttömän laaja käsite se, että mitä se vastuu tarkoittaa ja just etenkin vaikkapa upseerin tehtävissä, että kun se lähtee sanotaan vaikka niin kuin tyyli niistä asioista, että pysyykö, tai miten sä opetat vaikka sitä vastuullisuutta eteenpäin. Lähdetään sieltä materiaalivastuista, mitkä on niin kuin tämmöisiä jo vitsiksi nousseita niin kuin termistöjä ja sitten on tosiaan niin kuin erinäisten harjoitusten johtajana niin sen turvallisuuden osalta vastuussa ja yleisesti sen turvallisuuden osalta vastuussa. Sitten tulee kaikki niin kuin ulkoisia tekijöitä, se, että miten vaikkapa jotain joukkoa mittaroidaan, niin sieltä tulee niitä niin sanotusti vastuumomentteja siihen, että millä tavoin mä vaikkapa opetan jonkun tietyn asian niin, että tämä joukko kokonaisuudessaan on niiden mittareiden mukainen. Toi on hyvä pointti. En ole välttämättä totakaan ehkä niin paljon ajatellut, mutta nimenomaan se vastuu siitä kouluttajilla, ei pelkästään yksittäisellä kouluttajalla, vaan kouluttajilla. Et kun varusmiehet on sen puolesta vuodesta sinne vuoteen jotain siltä väliltä koulutuksessa, niin tavoitteenahan tuottaa sodan ajan joukko. Ja sitä vuotta ei voi uusia, jos se menee niin kuin ensimmäisen vuoden osalta niin kuin mäkeen niin sanotusti se homma, niin se ei voi olla niin, että no joo, että ei mitään seuraava vuosi sitten. Että olette vielä vuoden tässä palveluksessa, että kokeillaan uudestaan. Kyllä. Joo, toi on kyllä mielenkiintoinen. Just näin. Ja tietenkin nyt puhutaan vielä niin kuin kokonaisuudessa rauhanajan tilanteista. Aivan. Et sitten kun lähdetäänkin siihen, että tavaraa lentää ilmassa ja pitää antaa niin kuin käsky sinne joukolle, että ne lähtee suorittamaan jotain tehtävää. Sieltä lähtee ryhmä vaikka liikenteeseen tai joukkue lähtee liikenteeseen ja sieltä tulee se 2 kaveria takas. Kyllä, juuri näin. Se vastuu sillä sotilasjohtajalla siitä, että on joutunut tekemään päätöksen ja on joutunut antamaan käskyn. Niin kuin saattaa olla se tehtävä hyvin epätoivonenkin. Kyllä. Mutta se on vaan tehtävä. Niin joo, toi on kyllä
tosi pitkä ja tosi mielenkiintoinen kela rupesi niin kuin itselläkin saman tien lähteä laukalle tuo ajatus siitä, että miten paljon se vastuu oikeasti pitää sisällä, että se ei ole vaan pelkästään se yksittäinen juttu. Kyllä, just näin. Ja täytyy sanoa tuosta, joo, muistan itsekin nähneeni ton Nikon, mä muistan missä bodissa Niko oli haastattelussa. Joo. Niin se on mun mielestä hyvä, kun siinä on se punchline heti alku, että kyllä tästä vähintään linnaa tulee, että tai joku saa potkut. Kyllä. Mallinen ratkaisu. Ja mä muistelin se, että olisiko ollut niin, että siellä joku niin kuin maastopalo alkoi ja se lähti ihan käsistä ja jotain näin, mutta kyllä se, en tiedä tuleeko se suomalaisilla äidinmaidosta vai upseerikoulutuksen myötä, että niin kuin suoraselkäisesti sitten kannetaan se vastuu siitä, että Kyllä. nostetaan se käsi pystyyn virheen merkiksi, että ei nyt mennyt ihan putkeen. Ja se, miten sitten siellä oltiin reagoitu myös sitten hänen esihenkilönsä toimesta, niin se oli mun mielestä hieno ja opettavainen tarina. Että ymmärsi varmasti tehneensä virheen. Kyllä, ehdottomasti. No joo, kapteeni Lingman jätti myös toisen kysymyksen. Terveiset Niko tosiaan sinne. Onko upseerikoulutuksesta hyötyä puolustusvoimien ulkopuolella? On. Piste. Ei helppo vastaus. Niin, helppo vastaus. Kyllä mä oon kokenut siitä paljonkin hyötyä, ehkä johtuen siitä, että mille alalle on hakeutunut sen jälkeen, että siellä kuitenkin yksityisellä turvallisuusalallakin eletään tietynlaisessa niin kuin hierarkisessa ympäristössä, missä on selkeämmät niin kuin käskynjakosuhteet, niin kuin on puolustusvoimissakin, mutta kyllä niin kuin etenkin siitä johtamiskoulutuksesta ja kokemuksesta ja ehkä niin kuin pedagogisesta suorituskyvystä on ollut ihan älyttömästi hyötyä sillä polulla, mitä itse on kulkenut puolustusvoimien jälkeen. Et on ollut erinäköisissä tosiaan esihenkilö- ja päällikkötehtävissä, missä on suoraan pystynyt ikään kuin tuomaan niitä ryhmäjoukkue, komppaniatason niin kuin ajattelun mallia tai suunnitelmallisuutta ja järjestelmällisyyttä johonkin tekemiseen. Ja sitten tietysti niin kuin se johtajana suoriutuminen ihan lähtien sieltä niin kuin yksittäisen työntekijän kanssa käytyjen keskusteluiden osalta, että miten toimii siinä tilanteessa ja millä tavoin näkee sen johtajan roolin siinä ja millä tavoin voi motivoida sitä heikosti motivoitunutta ja muuta, niin kyllä ne niin kuin omassa työkalupakissa juontaa juurensa just nimenomaan sinne puolustusvoimistoimimiseen. Totta kai siinä on toimintaympäristöllisiä eroja, että niin kuin sä sanoit sitä, että koulutetaan toimivia sodan ajan joukkoja, niin se ehkä se tietynlainen, ei nyt suoraan tapa, mutta suhtautuminen asioihin ei ehkä niin suoraviivainen kuin mitä se on sotilasjohtajana tai vastaavaa, mutta samat lainalaisuudet ja semmoiset niin kuin hyväksi todetut periaatteet on siirtynyt niin kuin itsellä siviiliinkin. Kyllä. Ja sitten tietty, koskaan ei ole ollut haittaa niin kuin siitä harjaantuneesta päättelykyvystä tai taktisesta ajattelusta, mitä puolustusvoimilla on oppinut. Että se on suoraan joko korreloitunut niin kuin jonkun yksityisen turvapuolen operaation suunnitteluun tai ohjeistuksen laatimiseen tai vastaavaa, niin kyllä se niin kuin itse olen äärimmäisen kiitollinen ja ylpeä siitä, että mulla on se sotilastausta, koska se on helpottanut moniakin asioita, mitä mä oon tehnyt. Kyllä, täytyy sanoa, että tuli ryhtiin moneen hommaa, kun yhdessä noita hommia tehtiin, kun siinä vaiheessa, kun päivänmäärätkin merkittiin puolustusvoimien merkitsemistyylillä, niin siellä muutama hetken aikaa luki niitä, että milloin tämä homma nyt alkaa. Sitten lähdettiin tavaamaan siitä, että okei, että joo, selvä. Joo, kyllä, joo. Että sekin on siirtynyt sulla sieltä myös. Joo. Ja
se, mikä täytyy sanoa, niin päätöksentekokyky. Et sen huomaan itse helposti ainakin, kun sun alaisuudessa on toiminut. Et ei tule semmoista jahkailua. Että oli se tilanne ihan mitä tahansa, niin sieltä ei tule sitä jahkailua, sieltä tulee päätös. Kyllä. Ja nimenomaan se, että se huonokin päätös on paljon parempi kuin se, että ei tule päätöstä ollenkaan. Ja se, että niin kun tehdään niitä päätöksiä, niin joudutaan kuitenkin kantaa se vastuu, oli sitten hyvä tai huono päätös. Ja monesti esimerkiksi voisin kuvitella, että ei sullakaan niin kuin monessa hommassa ollut tiedossa, että mihin se päätös johtaa. Kun pitää kuitenkin tavallaan tehdä se päätös, että me pystytään sitten taas vaikka sen kentän puolella tekemään se homma loppuun. Kyllä. Joo, hyvä nosto. Ja tämäkin on varmasti semmoinen, että tästäkin sotilasjohtamisesta ja sieltä topeista niin saataisiin varmaan avajakso tehtyä. Kyllä, varmasti. Jos haluatte tähän tai erikoisturvaan liittyen oman jakson, niin laittakaa tuonne YouTuben kommentteihin sitten vaikka, että tätä lisää. Joo. No hyvä, hei, sit pääset ensimmäistä kertaa, sä oot monta kertaa nyt, 35 kertaa kuullut Turvakästin tulikokeen, näin äkkiseltään sanoisin, ja sä oot kuullut erinäköisiä vastauksia, sä tiedät jo mitä siellä kysytään, niin lähdetään liikenteeseen sun osalta nyt sitten Turvakästin tulikokeella, eli mikä on viimeisin kirja, minkä oot lukenut, ja mikä on sun suosikkikirja, ja myös äänikirjat käy. Mä oon niin fantasiajätkä, niin mä kyllä varmaan niin kuin parhaiksi lukuteoksiksi, niin mä nostan joko Tolkienilta jotain, tai sitten David Eddingsiltä todennäköisesti Belgarionin tarun ehkä päätösosaa, ja taas Tolkienilta niin kyllä mä ehkä nostaisin ton ensimmäisen Sormusten herra-trilogian kirjoista, mikä on ollut se, niin kuin mikä on tutustuttanut ja tavallaan laajentanut mun tajuntaa niiltä osin. Viimeisin kirja, minkä mä oon lukenut itse asiassa just viime viikolla, sain käännettyä takakannen teoksen päälle, niin oli Irti Egon vallasta. Okay. Äärimmäisen hyvä kirja. Siinä käsitellään niin kuin epäterveitä tämmöisiä näkemyksiä, mitä persoonalla voi olla liittyen niin kuin omaan arvokkuuteen tai omaan tärkeyteen tai vastaavaa, ja sitten, että minkälaisia niin kuin haasteita nämä näkemykset aikaan saa siinä päivittäisessä elämässä. Kaikki epäonnistumiset tuntuu isommilta kuin mitä ne on, mikä on taas ehkä meille suomalaisille niin on semmoinen tavallaan leimaavakin ominaispiirre, että me ollaan aika perfektionisteja monessakin suhteen. Niin siinä alettiin niinku purkamaan sitä egon vaikutusta siihen sinuun ihmisenä ja ohjattiin tarkastelemaan niin asioita kuin sitten omien pään sisäisten ajatusten tarkasteluun niin kuin ulkopuolelta käsin, niin kannattaa lukea. Nyt en kuollaksenikaan äkkiä muista kirjailijaa, mutta löytyy siis Googleen, kun laittaa Irti Egon voimasta tai vallasta, niin ensimmäinen, mikä sieltä tulee. Täytyy laittaa lukulistalle. Joo. Jes, no hei, mitä haluaisit oppia seuraavaksi? Mitä haluaisin oppia seuraavaksi? Miten ääni tuottaa erinomainen podcast? No ei. Kyllä mä haluaisin entisestään oppia, niin kun, vaikka mä oon tosi avarakatseinen ja lempeä ja pehmeäkin hahmo, niin kyllä mä haluaisin entisestään niin kun,
oppia sitä pehmeyttä niin itseäni kuin muitakin kohtaan ja heitän siihen samaan soppaan vielä semmoisen niin kuin omien tunteiden niin kuin kartoittamista. Sen haluaisin hanskata, koska silloin varmasti monikin asia niin kuin mun elämässä helpottuisi, koska mä ymmärrän että mitä tapahtuu ja minkä takia tapahtuu ja sitten taas myös ymmärtäisin varmasti entisestään paremmin sitten niin kuin kanssaeläjiä. Tosi hyvä. Tosi hyvä nosto. Minkä vinkin sä antaisit 15-vuotiaalle Sampolle? Usko ittees. Usko ittees ja mä voin avata sitä sen verran, että tai pikkasen avartaa sitä ajatusta, että jos tuntuu pahalta, oli se joku paikka tai on se joku ympäristö tai muuta vastaavaa, niin uskoo siihen fiilikseen, että onko tämä nyt semmoinen asia, mikä mun pitää tehdä. Et mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua, jos mä jätän tekemättä sen, jätän menemättä. Esimerkkejä varmaan olisi miljoona, mutta varmaan tämmöisiä perinteisiä pikkupoikien juttuja, että hyppää saunan katolta, niin tuntuuko se kauhean hyvältä ajatukselta nyt tällä jälkikäteen ajateltuna. Ja sitten taas myös niinku se toisinpäin, että jos joku tuntuu erityisen hyvältä tai houkuttelevalta, niin mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua, jos sä teet sen. Ja tai parasta niin kuin tässä tapauksessa, että mikä voisi olla se paras vaihtoehto tai lopputulema. Että oli se joku, miettii sitä 15-vuotiaasta mua, niin vaikka ihmissuhteisiin liittyen tämä ihminen nyt ei tunnu hyvältä, no tarviiko mun olla sen kanssa tekemisissä tai niin kuin olla tekemisissä sen enempää kuin mikä on pakollista. Jos se nyt on vaikka joku luokkakaveri, niin toki niin kuin siihen on vähän vaikuttamisvaihtoehtoja. Ja sitten taas toisinpäin, että jos joku harrastus tuntuu vaikka ihan äärimmäisen hyvältä, niin mikset sä ottaisi niitä askelia tai näkisi sitä vaivaa sen eteen, että sä pystyisit tekemään sitä. Joo. Yes. Jos saisit opettaa yhden asian vaikkapa turvallisuudesta tai varusmieshommista tai upseerinurasta esimerkiksi meidän kuuntelijoille, niin mikä se olisi? Ja semmoinen juttu tosiaan, minkä he omaksuisivat ensimmäisen kerran jäljiltä. En muista, onko tullut kenenkään suusta, mutta vaikka olisi tullut, niin kerrataan. Mä haluaisin opettaa tietoisuuden taidon. Oli se. Miettiä, että onko tullut. Mä sanoisin, että nyt melkein täytyy tehdä kotitehtäviä tai jakson jäljiltä. Mulla on semmoinen muistikuva, että Karpelan Totti taisi mainita tietoisuuden. Voi hyvin olla. Vähän semmoinen fiilis. En ole kyllä varma. Hyvä vastaus. Joo, tietoisuuden ja taas vähän samalla lailla niin kuin mä kuvasin sitä vastuuta siihen upseerin tehtäviin liittyen, niin tietoisuuden osalta se, että se käsittää ihan kaikkea. Se lähtee siitä itsetietoisuudesta. Eihän mä voi käytännössä oikeasti hyvin miellyttävästi tai miten hyvänsä niin kuin tehdä mitään, jos en mä itse tiedä, että mikä musta tuntuu hyvältä tai mikä musta tuntuu pahalta. Tai mun on hyvin vaikea kanssakäydä ihmisten kanssa, jos mä en taas ole sosiaalisesti tietoinen. Sitten tässäkin höpöttelytuokiossa niin sivuttiin sitä niin kuin tilannetietoisuutta tai tietoisuutta ympäristöstä. Se, että ollaan niin kuin valveutuneita, jopa uteliaita asioista.
Meillä on tosiaan, niin kuin sä sanoit sen, että meillä on paljon ärsykkeitä meidän ympärillä. Autoja liikkuu, ihmisiä kävelee, sulla on matkapuhelinta ja kuulokkeet korvilla ja kaikkea muuta mutta turvallisuudessa puhutaan tosi monesti ennakoimisesta ja mun mielestä tietoisuus niin kuin isona entiteettinä on sen ennakoimisen esiaste. Kyllä. Eli kun sä tiedostat sen, minkälaisessa ympäristössä, keiden kanssa, mitä tehden, mihin ajankohtaan liittyen, niin silloin sulla on huomattavasti paljon helpompi vaikuttaa siihen lopputulokseen tai johonkin tapahtumaan. Et silloin no siis mä oon sillä lailla hassu henkilö, että mä saatan siis ihan peruskauppakäynnillä tai kaupungilla pyöriessä niin pyöritellä päässäni sitä, että minkä takia joku ihminen on nyt tänään täällä ja koittaa päätellä sitä niin kuin vaikkapa sen perusteella, että mikä hänen ilmeensä on, minkälaiset vaatteet, onko kantamuksia, minkälainen askellus on, onko kiire, muuta vastaavaa ja sitten myös sitten hassutella omaan suuntaan sitä, että mä pyörittelen päässäni sitä, että vaikka mä olen täällä tietystä syystä, niin mistä syystä mä olisin jollekin toiselle. Eli jos joku tulisi multa kysymään, että miksi sä Sampo oot nyt Tapiolassa Tapion aukiolla. Todennäköisesti mä oon ollut menossa kauppaan tai muuta vastaavaa, mutta sit mulla on ikään kuin valmis vastaus antaa heille jostakin ihan muusta, mikä on vähän semmoista jekku. Kuulostaa jokseenkin ammattitaidilta toi pohdiskelu. ja täytyy sanoa, vaikka ei kukaan multa ikinä kysykään, mutta kerron kuitenkin omasta suosikkirjasta Aki Hintsan Voittamisen anatomia. Niin tiedätkö mitä? No. Mulla on sun kirja vielä lainassa, enkä ole vieläkään avannut. En ole muuten edes tajunnut kaivata sitä, kun lukenut sen pari kertaa. No mutta nyt sä oot kotitehtävä ja avaat sen. Joo, kyllä. Koska siellä puhutaan nimenomaan Koresta ja siitä, että kuka minä olen. Lähtee se tietoisuus siitä. Joo. Niin lue se. Ja enpä kyllä, en olisi muistellut, että se on siinä. Ei huono. Joo, oli meillä ihan kysymyskin vielä. Jos saisit yhden ominaispiirteen tai taidon, niin mikä se olisi? Yhden ominaispiirteen tai taidon. Kyllä. Ja sillä aikaa, kun Sampo miettii vastausta, niin katselijat, laittakaa teidän suosikkirja tonne kommenttikenttään. Kiinnostaa kuulla, koska multa loppuu lukeminen kohta kesken, koska kirjat menee tuolla maailmalla. Pahoittelut. Yksi ominaisuus tai... Kyllä mä varmaan haluaisin niin kuin... Mikähän sillä mulle tulee näitä niin kuin tavallaan negatiivisia ominaisuuksia heti mieleen siitä just, että kuinka niin kuin pohdiskeleva tai kriittinen tai muuta mä osaan olla niin kuin moniakin asioita kohtaan, niin ehkä semmoista tietynlaista vapautumista siitä. Niin, ettei jäisi tavallaan semmoinen luuppi päälle. Niin, ettei jää niin kuin, tai että siihen olisi joku kytkin, että mä saan sen säädeltyä päälle tai pois niin kuin tilanteessa. Että kun saattaa olla monesti semmoisia tilanteita, missä tämä ajaa vaikkapa tunneälyn yli, ja se ei ole kauhean hyvä juttu sitten niin kuin, vaikkapa kaverisuhteissa tai parisuhteessa tai muuta vastaavaa. Et sitten kun se meillä miehillä tuppaa kääntyy sinne järkiasetukseen, niin silloin huono tie. Just näin. Joo. Hyvä. No hei, siinä oli meidän tulikoe tähän väliin. Kiitos, että olet kuunnellut tai katsellut jakson. Kiva, että saadaan ensimmäinen YouTube-videomuodossa myös oleva jakso ulos. Kiitos tonne kameran taakse meidän kuvaajalle, Vilmalle.
Vilma löytyy Instagramista Vilmas Photography. Se tulee tähän näin varmaan silleen bling, kun hän editoi siihen semmoisen hienon somepalkin. Ja kiitos Total Shop, että olette lähteneet mukaan. Ja jos muutkin yritykset haluaa hyvien puolella olla ja hyvän asian puolesta tekemässä juttuja, niin laittakaa viestiä. Ja kiitos Sampo, Kiitos. että oot ollut mukana tekemässä Turvakästiä. Niin kuin tuossa Hannulle lupasin, että 100 jaksoa tehdään vähintään, niin tää on nyt jakso numero 36, että muutama meillä on vielä tässä tehtävänä. Ja sitten otetaan semmoinen välitsekki, että mitä tehdään sen jälkeen. Mutta jos haluat, että näitä jaksoja tehdään jatkossakin, myös sen 100 jälkeen, niin käy tosiaan tilaamassa tämä YouTube-kanava, käy Spotifysta painaa seuraa ja painaa sieltä se 5 tähteä. Siinä ne varmaan ehkä olennaisimmat tähän väliin. Ja hei, käy ottaa somessa myös seurantaan @turvacast, löytyy TikTokista ja myöskin Instagramista. Ja ton mun henkilökohtaisenkin tilin saa Instassa ottaa seurantaan @Korhosen Aleksi, ja se tulee kans tähän silleen ping. Ja joo, ja siellä on muun muassa kuva viime viikonlopulta, missä poltin siis itseni. En ole yleensä näin punainen, mutta oli joulupukin kanssa keskustelemassa, niin sieltä löytyy semmonenkin. Hyvä. Oliko sulla Sampo tässä vaiheessa? Ei kysyttävää, lisättävää, pois otettavaa. Eikä huolia murheita. Ei. Selvä. Millaisia terveisiä sulla on Turvakästin kuuntelijoille ja katselijoille? Super kiitos, että ootte mukana tämmöisellä matkalla. Mun mielestä tehdään kans älyttömän tärkeiden asioiden parissa hommia. On älyttömän sekä henkeviä että ammattimaisia keskusteluita ja toivottavasti pääsen jatkossakin. Ehkä mä haastattelen sua ensi kerralla. Se olisi hauska. Käännetään tuo pöytä kokonaan. Kyllä. Joo. Saa laittaa kommenttia, voidaan tehdä niinkin päivänä. Kiva päästä kertoa omiakin sotatarinoita joskus. Kukaan ei ikinä kysy multa mitään. Näin. Sitten pääset kysyteltäväksi. Kyllä. Hei, mut kiitos, että olit mukana. Ei muuta kuin mukavaa kesää ja tosiaan syksy tässä tulee pikkuhiljaa taas, niin saadaan näitä jaksoja sitten kovaa tahtia tehtyä. Ei muuta kuin moi.